No niin, hyvää huomenta täältä sängyn pohjalta. Mä oon jo heräillyt ja tässä olisi aamutarpeetkin jo tehty, aamupalalla käyty tai syöty ja aamukahvit on juotu tässä nyt ja tässä nyt tämmöstä oleskelua olisi nyt sitten mutta olisi mulla vähän niinku töitäkin tässä. Mä voisin vähän siivoilla täällä mun asunnossa. Täällä makuuhuoneessa on pieni sotku. Toi pöytä, mikä tuolla näkyy, niin se on aika sotkunen. Siellä on legoja pöydällä, niin sitä vois käydä vähän haivaamassa. Vois pistää legot tonne legokoppaan. Ja sitten kaikkea muutakin krääsää tuossa maassa. Niin kyllä täällä töitä aina on. Eihän se siitä on toi lasikulho, niin se kuuluisi olla tuolla astiakaapissa. No niin, nyt voitaisiin ensimmäisenä aloittaa tästä sängyn petaamisesta. Eli laitetaan sänky vähän paremmin sitten iltaa varten. Niin. Noin. Se nyt on ihan suht hyvä. Sitten katsotaan näitä vähän suoraan tonne housuja. Tänään. Sitten nämä autot, mitä mulla täällä näkyy tässä nyt olevan, niin näille pitää katsoa joku muu paikka. Siivoillakin täällä. Mä tykkään vähän touhuilla mun Ai jaa, mä veinkin se auto jo. Sitten. No niin, eli tässä nyt on otettu vähän aikaa itellä, eli kattelin tossa muumeja ja vähän Unoa. Kattelin tässä noin tunnin verran, kattelin vähän videoita ja tuli tuossa pienet päiväunekin otettua, kun rupes niin väsyttää. Ja kello on nyt tulossa 10:11. Vieläkin vähän väsyttää. Ja nyt olisi aika lähteä sitten syömään. Ei muuta kuin otetaan tosta
avaimet kätteen pistetään ne tuonne taskuun ja no niin, nyt olisi tupakan mittainen tauko tässä ruoan jälkeen. Jotain riisipastaa siellä oli ruokana. Oli ihan hyvää ruokaa. Niin mä oon nyt täällä mun takapihalla. Saniaisia kasvamassa tuolla. Ja tuolla sitten ton verkon sisälläni mansikoita. Mutta ne on jo tältä vuodelta jo varmaan ohi. Sitten täällä toisella puolella ei täällä ole raparperiä kasvamassa. No niin, eli nyt on päivätyöt tehty, mitä on pitänytkin tehdä. Lukee täällä. Tämmönenkin oli täällä mun auton seassa. Eli siis päivätyöt on tehty, kello tulee 2 nytten. Ja mulla olisi pyykit koneessa. Mä ajattelin, että vois laittaa pyykinpesukoneen jo laulamaan. Ja sitten mä voisin vähän siivoilla täällä asunnolla, kun täällä on aika paljon sotkua. Mulla on tiskejä tiskaamatta. Sitten mulla olisi vähän on niinku pöydät vähän sotkussa ja niinku tässä makuuhuoneessakin on aika paljon sotkua, mitä mä siinä alussa vähän teille kerroinkin, että pitäisi saada siivoksi tätä pöytää. Sitten katsotaan taas, mitä maailma kertoo meille lisää. Tää korkkikin on vähän mitä on, mutta niin kansi on kiinni ja luukut, siellä on pesuaineet ja kun se oli kiinni, nyt se on auki. Eli nyt me ruvetaan siivoa tätä aluetta tästä. No joo, nythän tässä muuttui jo ilme kummasti. Nythän tää on jo ihan erinäköinen tää pöytä. Pöytä sitten, kun tänne oikeesti siivos, niin tämähän on tosi hyvä.
No nythän tää piha on jo. Tossahan näkee ton eron oikeastaan aika selkeästi. Eli tostahan näkee, että mistä kohtaa on niinku leikattu ja mistä ei. Ja tästä raparperien ympäriltäkin on ajettu se, mitä nyt sain otettua pois. Nurmikko on saatu nyt ajettua tästä pihalta. Ja seuraavaksi olisi vuorossa pyykkien laitto. Kohta lähdetään sitten niiden pyykkien kimppuun, kun ollaan tää tupakka nyt poltettu tässä ja noin. Eli ensin avataan kansi. Ei tässä nyt paljon oo pyykkiä, mutta päältä täytettävä kone on kyllä mulla ihan ok. Sitten seuraavaksi ruvetaan laittaa näitä sängyn aluslakanoita ja peittolakanoita ja no niin, ilta rupeaa olemaan jo päätöksessä ja kello on jo 8:30 illalla. Ja tää loppuilta ollaan niinku oltu vaan tässä. Nyt mä kattelen Amerikan kovimmat keräilijät -ohjelmaa. Tää on oikeasti aika hyvä ohjelma. Tätä on tullut paljon katsottua. No tossa niinku 1940-luvulla oleva joku tuote, joku tommonen taulu tai tommonen koristeesine. Niin tän tyylisiä niinku autojakin ovat ostaneet, mopoja. Amerikan kovimmat keräilijät on just tämmöiset, ne keräilee kaikenlaista ja sitten ne myy niitä eteenpäin. Kyllä te varmaan tiedätte niitä, jos olette katsellut joskus. Eli tässä olisi niinku tämän päivän My Day nyt lopussa. Mä en taida nyt enää tältä illalta kuvata mitään, että tää olisi niinku nyt tässä tänään ja me palaamme sitten seuraavan videon puitteissa. Mä en sitten osaa sanoa, mikä on se seuraava video. Kertokaa tuolla kommenteissa, mikä olisi seuraava videon aihe. Niin mä sitten voisin vaikka tehdä sellaisen teille sitten. Niin. Mutta se olisi tältä kertaa tässä. Kiitos kun katsoit tämän videon. Joten me palaamme sitten seuraavan videon parissa. Se olisi ihasti. Moikka moi!